Siitä, mitä Pride oikeasti mulle merkitsee. Ja Pride on, se on paljon muutakin kuin rakkauden. Ja se, totta kai se on rakkauden ja ilon ja ylpeyden juhla. Mut se on erityisesti juhla mun mielestä niille, jotka ei pysty olemaan täällä meidän kanssa. Mä itse teen töitä nuorten tukihenkilönä ja mä kuulen sen, mitä miten sellaiset nuoret, jotka asuu niin kaukana lähimmistä setoista, että ne ei koskaan pääse osallistumaan mihinkään tapahtumiin. Ja mä haluan pitää heidät erityisesti mielessä myös tänä päivänä, kun mä näen nämä kaikki iloiset ja positiiviset ja ihanat lämpimät kasvot täällä yleisössä. Mutta nyt pidemmittä puheitta haluaisin toivottaa lavalle ihmisen, jota ilman tätä tapahtumaa ei olisi mitenkään pystynyt järjestämään. Hän on tapahtumatuottaja Mikko Ahtila. Antakaapa isot aplodit, Mikko Ahtila. Kiitos Helmi. Hei, aivan mahtavaa, että olette kaikki tullut tänne paikan päälle. On upeaa nähdä näin paljon porukkaa paikalla. Ja kun ihmiset on arvotellut tällä viikolla, että mitä mä puen tänään päälle, koska kaikki on nähnyt mut vaan violetissa teepaidassa, niin nyt, näettekö? Ei ole violettia teepaitaa. Kiitos. Mutta siis, hei oikeasti, tervetuloa Lahti Pridein. Seta, mikä se on? Sitä aina kysytään. Seta on ihmisoikeusjärjestö, perustettu vuonna 1974. Setan tavoitteena on, että kaikki voisivat elää yhdenvertaisina, riippumatta
seksuaalisesta suuntautumisesta, sukupuoli-identiteetistä tai sukupuolen ilmaisusta. Kuulostaa aika hyvältä, eikö? Semmoisen maailman mä ainakin haluan. Nyt mennään. Let's do it. Let's do it. Waking in the rubble, walking over glass. The neighbors say we're trouble. Well, the time has passed. Peering from the mirror, no, that isn't me. A stranger getting nearer. Who can this person be? You wouldn't know me at all today. From the fading light of life, rise like a phoenix out of the ashes, seeking rose.